mä oon Ripa, eli Pajunojan Risto. Ja toi Ripa-nimi on pyörinyt niin kauan, että melkein kaikki maalarit kyllä niin kuin automaattisesti sillä kutsuu muutkin. Että niin kuin, ja maalaushommia, niin kuin stripe-hommia mä aloittelin 99 vuonna Tampereen näyttelyssä. Oli ekaa kertaa toi Striporama niin kuin Suomessa. Se parina aikaisempana vuonna Pekka ja Tini järjesti sitä niin kuin Ruotsin puolella, mutta siellä ei ollut niin kuin osallistujia oikein. Niin sitten Pekka sai jotenkin juonittua Tampereen Fyyrän kanssa, että me saatiin sieltä osastoja ja kokoonnuttiin siellä. Ja siellä on oltu sitten joka vuosi Tampereen näyttelyssä sitten. Välillä isommalla porukalla ja välillä vähän pienemmällä, mutta kyllä nyt on niin kuin pitkän aikaa, niin se on ollut sellaista yli 20 henkeä on niin kuin meidän osastolla ollut siellä. Tosiaan niin sillain, että mä en ollut vähän kokeiluolinen aikaisemminkin jo maaleja ja siveltimiä, mitkä olin Pekalta tilannut. Mutta sitten niin kuin siellä Striperamassa, kun näki siinä miten muut tekee ja muuta, niin siinä niin kuin, se kipinä niin kuin lähti niin kuin isommin kasvaan, että sillai paljastui siinä sitten alkuvuosina, että Lindholmin Timo, mikä on Tampereelta kanssa, niin Timon kanssa kun ruvettiin juttelemaan, niin me todettiin, että me on varmaan aika monessa Helsingin tai Tampereen näyttelyssä seisty kumpikin Pekan olkapään takana katsomassa, mitä se tekee. Että sillain, että ei ole toisiamme tunnettu sillain, että niin kun, varmaan vierekkäin seisty silloinkin jo. Että kyllähän sitä niin tuli niin seurattua Pekan tekemisiä aika paljon ja siis niin kun, se oli 90-luvun alkupuolella, oli Helsingin näyttelyssä olin yhden kaverin kanssa jeesaamassa sen osastoa, siinä Autorod Art-osastoa oli ja siinä oli sitten kynäruiskutaiteilijoita, Ruutikaisen Jarkko, mikä oli tuttu kaveri Vammalasta ja Pekka ja en muista ketä kaikkea siinä oli, mutta sitten oli tää Jan Larkmanin Jani Ruotsista tai Suomesta alun perin kotosi, mikä on paljon oli tehnyt niin kuin noin jenkkiprätkälehtiin kuvia ja muuta. Sillä oli aika makeita tauluja silloinkin jo ja mukana siellä Helsingissä. Ja siinä jotenkin niin kuin Janin kanssa tuli höpöteltyä aika paljon ja käytyä välillä juomassa muutamat solit siinä viereisessä baarissa ja visioitua kaiken näköistä, niin se oli niin kuin semmoinen tavallaan herätä, että niin kuin joku tommonen taitava taiteilija voi olla niin samalla ajatustasolla, niin kuin, että minkälaisia, esimerkiksi siinä tuli semmoinen, että visioitiin siinä, että minkälainen se silloin niin uudehkosta Caprice Farmarista, että minkälainen custom siitä tulisi siitä sämpylämallisesta. Ja sillain, että toinen heitti jonkun idean ja sitten toinen jatko siitä ja sillain, niin kyllä me saatiin aika näyttävä, mutta et mun on itse asiassa monta vuotta pitänyt rakentaa semmoinen pienoismalli, mitä me silloin visioitiin, mutta ei ole saanut aikaiseksi. Tai sitten teettää se, toinen oli mielessä, että kun ei itse meinaa saada noita pienoismalleja tehtyä, että nuorempana niitäkin tuli tehtyä, mutta että jos Kumanon Eero tekisi speksit ja se tekisi sitten siitä sitä kautta, niin kun, että kun oli niin kun tutustunut ihmisiin ja muuta, niin sieltä niin kun tuli sitä intoa, että pitäisi niin kun itsekin kokeilla ja muuta. Että niin kun, ja kävin 94-95 automaalarikurssit tuolla Työtehoseuran aikuiskoulutuskeskuksessa ja siellä oli yksi jakso oli sitten niin kuin erikoismaalaus ja siellä oli niin kynäruiskun kanssa touhuamista ja meillä oli niin kuin semmoinen hyvä opettaja, joka niin kuin itsekin ymmärsi kynäruiskulla tehnyt niin kuin hommia itsekin ja se osasi niin kuin vähän neuvoa ja sitten siinä oli kurssikaverina oli semmoinen vuorenhaltijan Sami, mikä oli ihan hemmetin niin kuin taitava kynäruiskumaalari. Siltä sai sitä neuvoa kanssa, mutta se, että niin kuin, se vaan niin kuin itsellä se kynäruiskulla maalaaminen, niin
kyllä mä niin kuin aika nopeata niin kuin totesin, että tämä on semmoinen homma, että tätä tarvitsisi niin kuin treenata ihan järjettömästi, että tässä olisi niin kuin hyvä. Ja taas ei ollut niin kuin aikaa ja paikkaa ja mahdollisuutta tehdä sitä, niin se sitten jäi niin kuin itseltä se kynäruisku niin kuin käyttäminen. Että jotain häivytyksiä johonkin, jotain niin kuin värisiirtymiä johonkin kylttiin on joskus tehnyt, mutta niitä, se varmaan niin kuin 15 vuotta ollut tuolla laatikossa, niin ei ole tullut koskettuakaan siihen, että, niin kuin, mutta tallessa on edelleen. Että se jotenkin toi niin kuin siveltimellä maalaaminen niin kuin kolahti niin kuin enempi sillä lailla, että siinä vaan oli jotain semmoista, mikä niin kuin tuntui itselle niin kuin semmoiselta luontaiselta. Tää on niin kuin semmoista, mitä mä tykkään tehdä. Ja kyllä siinä niin kuin meni, saa sanoa, että muutama vuosi meni, että se maalaaminen oli niin kuin straippisiveltimelläkin semmoista, että se tuntui, että tästä ei vaan niin kuin tule mitään. Että se oli niin kuin hirveätä vääntämistä, mutta väänsi vaan ja sitten se niin kuin, jossain kohtaa sitten vaan tuli semmoinen, että hei, näinhän tää niin kuin sujuu. Että se vaan niin kuin jotenkin naksahti, että aivot ja käsi rupesi toimimaan yhteistyössä. Että siihen asti se oli vähän semmoista hakuammuntaa, mutta se, että kyllähän toi on ollut niin kuin vahva tekijä, että on ollut toi suomalainen maalariyhteisö on niin tiivis tai semmoinen ollut, että siellä on ollut paljon näitä yhteisiä kokoontumisia, että sitten niin kuin sen lisäksi, että Tampereen näyttelyssä on niin kuin oltu osastolla ja sitten on ollut niitä muita tapahtumia, missä on oltu keskenämme ja maalailtu ja visioitu ja vietetty hauskaa yhdessä. Milloin sä oot yli 30 vuotta sitten maalannut? No 27 vuotta, että niin voisi sanoa, että on maalannut. Niin. Et kyllähän siinä niin kuin aika paljon kaiken näköisiä reissuja ja muita mahtuu siihen pareille. Onko ne ollut enimmäkseen niin aluksi tapahtumat niin just maalaukseen liittyviä vai onko ne ollut niin just tuolla autopuolella? Joo, ne on niin kuin noita autopuolen tapahtumia, mitä on niin kuin kierretty maalariporukalla me käytiin niin kuin jossain silloin alkuaikoina me käytiin niin kuin Ruotsissa tuolla Radfink Reunion tapahtumassa aikamoisella porukalla käytiin maalailemassa siellä ja se on ihan hieno tapahtuma sekin, että, että sitä kautta on noihin ruotsalaisiinkin maalareihin tutustunut, mitä nyt ei kauhean montaa ole, mitä siellä on aktiivisia, mutta kuitenkin. Että sitten on 2009 me käytiin ensiksi alkukesästä Saksassa se nyt Custom Culture Forever nimellä silloin se tapahtuma. Niin, oli Pekka ja Tini ja sitten Alasomen Jussi ja minä, että mentiin nelistään sinne. Sitten siinä kesällä se oli varmaan elokuuta sitten, kun oli heinä-elokuun vaihteen paikkeilla, niin Pekka kysyi mulle, että lähtisikö kaveriksi reissuun, että hän lähtee viikoksi kiertämään Ruotsia ja että lähdekö kaveriksi, että ei tarvitse yksin ajella ja silloin kierrettiin sitten niin kuin eri tapahtumia siellä ja ajettiin vähän ristiin rastiin Ruotsia siinä mennessä sitten niin kuin viimeisessä käytiin siellä just Radfink Reunionissa, että siinä oli Mantorpissa käytiin, oli tää Street Rod Euroopan tapahtuma siellä Mantorpin radan varressa ja sitten siellä oli samaan aikaan oli niin kuin nostalgia-kiihdytyskisat ja siellä oltiin pari päivää ja sitten oli semmoinen siinä edellisenä viikonloppuna oli semmoinen isompi tapahtuma tuolla
Nimeä en muista. Rupeaa olemaan, että kaikkea ei tahdo enää muistaa. Ei varmasti. Miten sit jos tullaan vähän vielä enemmän tähän päivään, niin sä oot Ankarsa Motorsissa ollut niin alusta asti. Joo, joka kerta. Niin, joo, kyllä, jopa uudessa paikassa. Miten sä päädyit niin siihen? Salmisen Marko, mikä on Raumalta, niin Marko niin kun soitti ja kysyi, että kiinnostaisiko lähteä, että kun se oli jotenkin niin kun, mä tiedän mitä kautta ne oli, niin Marko on ollut yhteydessä ensiksi ja niin kun, että tämmöinen tapahtuma, että jos kiinnostaa, että lähde mukaan. Sitä kautta sitä tuli lähettyä, että silloin ekana vuonna Markokin oli siellä, tai olisikohan se ollut parina vuonna Markokin siellä, ja sitten on niitä ollut niin kuin, muitakin maalareita siellä on ollut mukana, mutta itse on tullut oltua tosiaan kaikissa. Että samaten niin kuin tuossa viime keväänä mietittiin Alasalmen Jussin kanssa, että me ollaan tämä Striperama, niin me kaksi ollaan oltu kaikissa, mitä on Suomessa järjestetty, että muut on ollut jonain vuonna pois jo kaikki muut. Okei, joo. Sillai sitkeästi on tullut käytyä. Niin, joo, kyllä. Ja nyt tähän tulevaankin on tulossa tähän Ankarsa Motorsiin. Kyllä mä koitan, että ei ole synny mitään monta kanavaa satu. Joo, kyllä. Joo, ja sit tossahan sä otit vähän videoa, kun maalasit Fyripaiksilla sitä... Joo, kyltiin siihen Korkealla Juhan pyörään, minkä se niin isällensä teki semmoinen traikkimallinen, niin se kysyi viime vuonna tuolla Ankorsetut Motorsissa, että tekisinkö mä semmoinen, ja sitten se lähetti se kylttipohjan tuossa joulun alla ja mä maalasin sen tuohon ennen sillain, että sain sen sitten, kaveri kuskas sen sitten siinä Custom Cultures Oy, mä itse joudun olemaan pois sieltä tänä vuonna. Joo, se oli hieno kyltti ja hieno traikki. Katsotaan mitä sieltä sitten tänä vuonna Ankarsa Motorsissa tarjoaa Fyripaisilta ja esimerkiksi sultakin. Sulla on aika paljon pinstripe-kirjoja. Joo, tuossa on pieni osa, että tuo mun maalausverstaassa on varmaan semmoinen 1,5 hyllymetriä lisää. Että niinku. Okei. Se on vähän semmoinen niinku, tavallaan vähän semmoinen kirjahullu, että kirjoja tulee niin aiheeseen liittyviä kirjoja, kun kylttimaalaukseen tai stripeaamiseen liittyviä kirjoja, kun on tullut uusia, niin jotenkin ne on vaan pitänyt itsellekin hankkia. Sillain, ja itse asiassa muutama kirja on kaverilla lainassakin. No, se sitten kyseli, että koska mä ehtisin ne hakea pois, mutta ei ne on ollut kaverilla lainassa vähän inspiraatiolähteenä, että itselläkin niin kun se on varsinkin niin jotain niin kylttipuolen juttuja tai no kyllä välillä stripe-juttujakin, niin kun, että se, että kun tuntuu, että ei ole niin kun, tavallaan mitään ideaa itsellä, että mitä rupeisi tekemään, niin sitten tuosta nappaa vähän kirjoja ja selailee ja katselee kuvia, niin sieltä aina sitten tulee jotain visioita tai niin, voisi tehdä jotain ton tyylistä tai ton tyylistä, että se niin kun, on sellainen, niin kun, että kun päässä lyö tyhjää, niin sitten täytyy jotain niin kun ideoita koittaa keksiä, niin se on iso apu kyllä. Niin kun, ja välillä niin kun muutenkin tulee sellainen otettua sieltä joku kirja ja selattua ja katsottua niitä juttuja. Että se on, niin kun, pysyisi vähän tuolla ideapankissa niin ideoita. Että, onko se niinku siis onko noissa niinku vaan kuvia, mikä joku on tehnyt
vai onko siellä niinku oikein selityksiä, että jos sä lähdet tekemään tämmöistä, niin kannattaa lähteä niinku tasajärjestyksessä toteuttaa sitä? No siis noi on mulla jotain oppikirjamaisiakin kirjoja, jokusia, missä on, että miten eri tekniikkajuttuja ja muita, mutta niin kun, ja just sitten niin kun layouttia ja muuta tämmöistä. Mutta sitten on niin kun iso osa on semmoisia, niin kun, missä on niin kun, valmiita töitä tai muita, mitä niin kun sitten on niin kun koottu jotain kokoelmia. Että esimerkiksi nuo Pinstripe Planet-kirjathan on semmoisia, että siellä on eri maalareiden töitä esiteltyinä. Niin kun, et se on niin kun, se on vähän silleen, että kyllä se, niin se tekniikkajutut on niin kun, tietysti silloin alkuun oli ihan hyvä, että oli vähän niin kuin noita tekniikkaa ja semmoistakin, niin kun, että näkee, että kun tavallaan niin kun, varsinkin niin kun kylttimaalauksen puolella on niin kun tiettyjä semmoisia niin kun, tavallaan lainalaisuuksia, että miten sun kannattaisi se homma tehdä. Et niin kun layoutit ja muuta, ja sitten niin kun tekniikoita erilaisiin juttuihin, niin kun kultaukset ja muut, niin kun, mikä on niin teknisempiä juttuja, niin niissä tietysti on, niin kun, mutta se, että niin kun stripeaamisessa ja myös niin kylttimaalaamisessakin, niin kyllä siinä on niin kun paljon sitä, että tavallaan kun sä näet niin kun toisten tekemiä töitä, niin sit niin kun siinä niin kun, niistä niin kun katsoo, että jaha, tää on tehty tollain ja tollain, niin sitten niin kun tavallaan itse niin kun osaa sitä sitten niin kun soveltaa tai muuta, että niin kun, mikä näyttää hyvältä ja muuta. Että, ja on niin kun paljonhan on kirjoja siitäkin esimerkiksi, että miten värit pitäisi valita yhteen ja muuta tämmöistä. Että niistä kyllä siinä on aika paljon teknistäkin niin kun tietoa, mikä pitää olla, niin kun, mikä tulee tavallaan vuosien myötä muutenkin, mutta niin kuin helpottaa sitä tekemistä. Kyllä, joo. Mites tuohon niin kun sä lähdet toteuttaa jostain, esimerkiksi toi Juholtakin tuli tavallaan tilaustyönä. Joo. Miten sä lähdit toteuttaa sitä kylttiä? Pohjahan oli niin kuin Juhan tekemä muoto. Ja sitten niin kuin Juha niin kuin sanoi, että minkälaisia värejä hän haluaisi siihen. Ja sitten niitä vähän siinä hienosäädettiin sitä, että niin kuin saadaan, kun on tämmöinen, niin kuin, kun se oli niin kuin musta, satiinimusta pohja, niin se, että niin kuin se, miltä se väri näyttää siinä, niin se on eri kuin mitä se näyttää niin kuin purkissa tai niin kuin vaalealla pohjalla. Se niin kuin vaikuttaa siihen väriin. Tässä varsinkin kapeassa viivassa se vaikuttaa tosi paljon sen värin, että miltä se näyttää, joo, se musta pohja. Ja sitten se, että niin kun, noissahan on niin kun, väreissähän on se, että periaatteessa jos sulla on niin kun epävarma niin kun värisävyistä, niin se, että ottaa niin kun valokuvan ja muuttaa sen mustan valkokuvaksi. Ja silloin sä näet sen, että niissä pitää olla, niin kun, että vaikka jos on esimerkiksi niin kun punainen ja sininen, joka näyttää mustavalkokuvassa samalta väriltä. Eli niissä ei ole sitä kontrastia tarpeeksi. Eli pitää niin kuin valita niihin väreihinkin sillä tavalla, että niissä on se kontrastiero. Niin kuin tavallaan, että mustavalkoisessakin se näkyy. Niin silloin se toimii paremmin. Kuin se, että vaikka ne on eri värit, niin jos niissä on tavallaan sama tummuusaste, niin se ei näytä hyvältä. Ja se ei tule niin selkeä siitä kuvasta, että se vaikuttaa siihen luettavuuteen teksteissä ja muuta. Että siinä on kaikkea tämmöistä pikkuhommaa, että mikä niin kuin vaikuttaa siihen, että mitä värejä niin kuin käyttää. Sitten se Juhalta tuli ne, että mitä se niin kuin halusi sen, niin kuin sillä oli niin kuin tietty malli, minkä tyylisen se halusi sitten pyörän nimestä. Että sehän mä sitten niin kuin piirsin sen niin kuin käsi sitten niin kuin semmoiseksi niin kuin maalattavaksi muotoon, että sillä oli semmoinen, se mikä sillä oli esimerkki, oli joku niin kuin tietokoneelta löytynyt tämmöinen fontti, millä se oli tehnyt sen tekstin. Sitten mä niin kuin muokkasin sen, mutta niin kuin, ei tietokoneella tehdyn näköiseksi ja niin kuin paremmin toimi vähän sillain niin kuin selkeämmin luottavaksi. Että siinä on niin kuin monia seikkoja, mitkä
vaikuttaa siihen, että miten se pitää tehdä. Että Juhalta tuli tosiaan se pyörän nimi ja sitten, että mitkä tekstit se haluaa siihen alle. Että niin kun, sisältö tuli sieltä ja sitten vaan niin kun, piti vaan toteuttaa se. Että. Kauan tommoinen prosessi yleisesti kestää? Niin kuin sanotaan vaikka tuo kylttikin. No siinä on se, että mäkin niin kun tykkään tehdä sillä lailla, että mä teen niin kun, maalaan yhden värin, mitä sillä värillä tulee siihen tai niin kun, jutun. Ja sitten maalaan vasta seuraavana päivänä sitten jatkan, että se ehtii se kuivua se maali, niin se on helpommin niin kuin jatkaa sitten, kun se, että jos on tuore maali niin kuin vieressä, niin se on niin kuin helpompi maalata sillä lailla, että odottaa siinä sen päivän. Tietysti se suunnittelu niin kuin yleensä niin se on lähes saman verran menee siihen suunnittelemiseen aikaa kuin mitä siihen itse tekemiseen. Et se on se itse maalaaminen, niin se kyllä se kohtalaisen nopeasti sitten maalailee ne maalaukset. Että siinä oli muistaakseni siinä varmaan, olisiko sillain, että 4 vai 5 päivänä mä hetken siinä niin maalasin yhdellä värillä ja sitten seuraavana päivänä seuraavana. Et siihen niin kuin maalaamiseen kaikkinensa, niin sanotaan, että varmaan joku 3 tuntia niin kuin maalausta siinä ollut. Että kyllä siinä niin kuin saman verran tunteja meni siihen suunnitteluunkin, että niin kuin kevyesti, että se on justiinsa, että se on, ja se justiinsa, että katsoo, että miten ne niin kuin, minkä kohtaa se teksti tulee ja missä se näyttää hyvältä ja minkä kokoisena ja muuta, niin kuin se säätäminen niin kuin siinä, että se vie niin kuin vaan yllättävän paljon aikaa, että se, että. Joo, ihan varmasti. Miten sä niin pystyt siellä säätämään, kun tietokoneellahan sen olisi vaan helppoa, tiedätkö, Photoshopin liikuttaa sitä tekstiä. Mulla on sillain tämä niin se pyörän nimi esimerkiksi, niin mä mulla on niin tein sen skissipaperille läpikuultavalle, tein sen niin ensiksi ja sitten niin sit siinä tarvii vähän säätää pikkusen niitä kirjaisia välejä ja muuta, niin mä tein sen niin uudestaan. Se oli alla mallina ja mä sitten vähän niin se toista kirjainta tiivistää ja toista harventaa, että saa sen, niin kuin, sen sopivan välistyksen siihen, niin sitten vaan niin tein sen puhtaaksi sitten ja sitten sillain, että sitä sovittelin siihen, että missä se on vähän vinoon tuli, että mikä on se kulma, missä se näyttää hyvältä, että tippaa sen siihen ja kattelee vähän kauempaa ja korjaa ja sitten sillain, niin sit kun se on niin tuohon se tulee, niin sitten tommonen sarallipaperi alle ja piirretään siitä se teksti siihen, niin se siirtyy. Se on niin kuin, vähän toimii niin kuin kalkkeripaperi, että se jäljentää sen siihen pintaan. Että toiset käyttää sitä, että ne vetää liidulla sinne skissipaperin taakse ja piirtää siitä, niin silläkin se pystyy siirtämään. Siinä on monenlaisia tekniikoita, mutta mä oon itse käyttänyt saralia, toiset inhoa sitä, että ne ei tykkää siitä, mutta se on. Nämä on näitä tämmöisiä, että toinen tykkää tehdä toisella tavalla ja toinen toisella. Kyllä. Joo. Alright, ei mitään. Hei, kiitoksia ja tullaan varmaan näkemään sit siellä Ankarsan motossa. Yritetään päästä sinne paikan päälle.